Wrong holding. Joo. Niin. Siis sepä se. Olkit 6 metriä, kaikki on kontrollissa. Paitsi yksi, joka on siinä etuoikee. Korttari tulloo. Takaa katsottiin. Pressi tulee päälle. 16 metriä tossa meidän suoraan tässä. Tää on viekus on. Joo, ihan varmaan on. Tappa hyvä. Joo, 2-1-1. Me ollaan etulyönnissä. 34 metriä on sieltä teltoilta. Sanattu. Downi tuolla keltaisessa merkissä. Häh? Tuossa on muuten pizzat taso. Tässä on kaveri. Okei. Okay. Nyt kuuluu askeleit. No siit. Nice. Heti kun ei oo vaimoa häiritse. Parempi kuin ei. Voit sensuroida, mutta... Open score. Ei tullu. Ei tää kyllä mikään kaunis matsi ollut taas.